Moi Tuomas. Moi. Kerro vähän, että mitä teet työksessä? Olen Sampo Pankissa töissä ja johdan päivittäin tämmöistä yritysasioita hoitavaa puhelinpalvelutiimiä. Minkälainen on sun tyypillinen maanantaipäivä? Maanantaipäivä yleensä alkaa sillä, että ensin herättelee itsensä ja sitten tiimin kanssa pidetään semmoinen aloituspalveri, noin vartti, missä käydään vähän edellistä viikkoa käydään läpi ja edellisen viikon tuloksia, edellisen viikon onnistumisia ja vähän jutellaan muutenkin sitä viikon kulusta, mitä tuleman pitää. Mikä on parasta ja pahinta sun työssä? Parasta on se, kun saa tehdä ihmisten kanssa töitä, saa ihmiset onnistumaan ja pystyy elämään muiden onnistumiskokemusten kautta. Pahinta, kaiken maailman selvittelytyöt, kaikki tämmöiset, ne ei oikein sovi mulla yleensä. Pääsisikö sun työn kautta matkustelemaan? Mä olin viime vuonna, 2,5 kuukautta olin työreissuilla ympäri Suomen. Oltiin aika paljon Keski-Suomessa, kierrettiin ja semmoista projektityötä tehtiin. Ja silloin tällöin saattaa tulla jotakin ulkomaanreissua, esimerkiksi Tanskaa, missä meillä on tuo pääkonserni, löytyy sieltä. Kuinka kauan sun työpäivät kestää? Mä oon aika huono lähtemään työpaikalta pois. Ne on semmoista 7-8 tunnista aina jonnekin 14-15 tuntia välillä. Mutta sitten jos on pitempään, niin pystyy aina tasoittamaan välillä ja välillä ottamaan vapaapäiviäkin, jos sitten tulee pitkää päivää pitkäänkin tehtyä. Tiesitkö sä jo yläasteella, että susta tulee tämmönen? En missään nimessä. Sen tiesi, että talousala kiinnostaa, mutta pankki ei koskaan pitänytkään tulla. Minkälainen koulutus sulla tällä alalla? Mulla on tradenomi-koulutus pohjalla henkilöstöjohtamisesta. Mikä on tradenomi? Tradenomi on liiketalouden tämmöinen tutkinto, missä käydään eri lailla, opiskellaan liiketaloutta, miten finanssiala ja miten bisnesmaailma pyörii. Onko sun työkaverit tosi kivoja? On. Se meillä on nimenomaan iso plussa, että on ihan huippuporukka. Eli sä teet työtä porukassa, etkä yksin? Kyllä, nimenomaan. Onko teidän työpaikassa enemmän miehiä vai naisia? Me laskeskeltiin tuossa yksi päivästä ja aika tarkkaan puolet ja puolet. Missä sä olet 5 vuoden päästä? Ei mitään suunnitelmaa. Todennäköisesti varmaan finanssialalla pysyn. Kyllä se tuntuu omalta paikalta. Onko tää sulle unelmaduuni? Tällä hetkellä kyllä. Tykkään tosi paljon työstäni. Ja sitten tää bonus, että mikä Linnanmäen laitteesta kuvaa sun työtä parhaiten? Päivät on nykyään sen verran sekalaiset, varmaan se kirnu on ehkä.